Pekka onnittelujen jälkeen pääsee seuraavista palkinnoista sitten vastaamaan. Tulehan Pertti tänne. Nämä on sinun heiniä. No niin. Joo, kiitos. Mä arvaan semmoisen, mutta hei, mä oon tässä muutamana vuonna tehty tämmöisen Eukonkannon Hall of Fame-tauluja täällä. Jollakin tavalla ansioituneille ihmisille Olin kanssa aina mietitään vähän sinne satuja ja runoja ja muita semmoisia ja faktaa, mitä näistä tauluista löytyy. Ja meillä on nyt viime vuonna jätettiin pikkasen väliin, mutta tänä vuonna meillä on 2 ihmisen Hall of Fame-taulut täällä. Ja perinteisesti joka toinen vuosi annetaan aina sitten 2 kerrallaan ja välillä annetaan huippukilpailijoille ja välillä sitten muille aktivisteille ja joka kerta ne on erittäin ansaittu. Joo, ja nyt me ollaan kohteleita poikia, lähdetään naisista liikenteeseen. Meillä on täällä 2 tämmöisen Hall of Famein taulun saajaa ja ensimmäinen niitä on numerolla 3. Tämä on 3. taulu ja se menee Julia Galvinille ja valtavat aplodit, jos Julia löytyy täältä meidän ihanen missi, missä on. Kyllä, ja luetaan täältä taulusta nämä perusteet. Eli Julia Galvin on vuosikymmeniä osallistunut Eukonkannon MM-kisoihin tavalla tai toisella. Ensin kannettavana eukkona, sitten tunnelmaan nostettavana iloisena eukonkantohengen lähettiläänä. Ja Julia on paras esimerkki ajatuksesta. Eukonkanto sopii kaikille ja se on maailman hyvän tahtoisin urheilulaji. Julia Galvin on aidon ystävyyden ja positiivisuuden esikuvia. Julia Galvin is an example of true friendship and positivity. Se oli todella ihanaa. Muistuu mieleen monta hienoa hetkeä sillä, kun Julia ensimmäisen kerran meille tuli. Ja hänellä oli tosiaan Irlannista semmoinen mies, joka maailman vahvin mies suoraan sanoi, että Irlannin siinä vaiheessa. Ja hän tuli käymään. Ja sen jälkeen Julia on käynyt meillä täällä vieraana monta. Nyt tuosta kertaa. Onneksi olkoon. Ja Julia supaatti minun korvani. Hän haluaa tuon Pertin palkinnoksi Irlantiin mukaan. Kiitos paljon kaikille. Näin se menee, se on ihan oikeesti. Joo, kiitoksia Julialle. Siihen vaan protokolla kuvaa kuule ja sitten otetaan vielä toinen taulu. Joo, ihanaa. Toinen taulu vielä ennen kuin päästään, älä karkaa kauaksi Julia nyt, ei. Että päästään kisoihin, nimittäin siellä on odottaa. Meillä on toinen taulu, joka on numerolla 4. Ja tämän 4. taulun Otapas nyt, odottako vähän jännitystä, luetaan ensin nuo perusteet ja arvaako kukaan. Eli kunniagallerian jäsen numero 4 on 2000-luvun näkyvimpiä hahmoja Eukonkannon MM-kisoissa. Hänessä yhdistyy kova kunti ja urheilullisuus rajattomaan luovuuteen ja yllätyksellisyyteen. Koskaan ei voi olla varma, ilmestyykö hän kisaamaan mitalaista kilpavaa ja hauskin asusarjassa. Onkohan Darth Vader, teräsmies vai joku muu sankari. Eli Hall of Fame jäsen numero 4 on John Lund. Hei! Welcome John. Ja sieltä hän saatuu ratsuinen, näyttää vähän siltä. Hei. No hei, pitäis minä sanoa. Yllättää meidät täysin, näin se menee. So, John combines heart, fitness and athleticism with limitless creativity and ability to surprise. I'm very surprised. Kiitos. I had no idea this was happening, and I'm rarely lost for words. But right now I am. I'm honored to be here. This has been almost 20 years of coming to Sonkajärvi for the Wife Carrying World Championships. And through this community, I've made a number of friends that I know will last a lifetime. And we've traveled the world together with Julia to China, which is amazing. And thank you all for being part of such an outstanding community. And I'm looking forward to another 20 years. Kiitos, kiitos, kiitos. Onneksi alkaa. Yes. John Lund kertoo tässä, että hän on ollut Julian kanssa Eukonkannoissa mukana noin 20 vuotta. Ja hän sanoo, että hän on täällä saanut paljon uusia ystäviä ja paljon ihania kokemuksia. Ja hän on jopa käynyt Kiinassa Eukonkantoja edustamassa. Kiitoksia John Lund.
Pertti pois eestä, kun otetaan kuvia. No niin, ja siinä on sitten 2 uusia jäsentä Eikonkannon Hall of Fameen. Number 3 and number 4, Julie Calvin and John Lund. And thank you very much. Ja, and we hope kyllä. that Ja we toinen can heistä lähtee radalla tänään. Ei muuta kuin valmistautumaan kisaan ja kohta alkaa sitten MM-finaalit. Meidän ihanat leidit lähtee nyt tuonne konttorille tekemään lähtölistoja uusiksi, vai miten se menee? Kiitoksia teille erittäin paljon. Tästä lähtee nimittäin raju kisa käyntiin. MM-kisa on luvassa, hei. Kiitoksia teille. Ai näin se menee. Siis kerran vielä elämässäni sain seistä mitalikaulassa täällä stadionilla. Kyllä nyt tuntuu mahtavalta. Pystykö puhumaan? Pystyy. Anna mennä vaan. Selvä. Eipähän tässä mitään. Siellä nimittäin lähtöalueella jo käpästellään siihen malliin, että kohta on laskettava kisailijat irti.